Jahas, maanantai-aamu ja käy hakkeen tuosta Roomartilta semmosen sitoon ja saadaan raudat sijoittaa yhteen ja Joo, tänään olisi tarkoitus tehdä rauhoitus siihen ja putkarit rupeaa vettää sitten lämmitysputkia siihen rauhoitukseen ja vesi johon kaivuun loppuu, jos me tänään saatais sekin homma kuntoon sieltä, niin saahan niiltäkin osin se homma kuntoon. Se onkin ollut aika jumppa tuo vesi johon kaivuun, mutta nehän on semmosia. Mutta joo, minä lähden käymään Promartilla ja kattelee sieltä vielä vehkeet kyytiin ja ruvetaan laittaa rautoja ja korppuja ja muuta, niin pääsee putkarit sitten töihin. Sinne on tulossa nyt pari putkaria, ne otetaan siihen 2 lapiomiestä, kun putkarit toimii siinä lapiomiehenä, niin pari lapiomiestä siihen vesi johon kaivuuseen ja sitten muutenkin kun ne rupeaa vettää ne lämminvesiputket sinne lattiaan, niin siitäpä se mähinä alkaa taas tälle maanantaille. Otapa Erkki tuosta, niin pengotaan vesijohtoa, niin täällä on vanhoja kikkuja. Katsopa, kun tuossa pitäisi vesijohtoa mennä, kun me ei löydetä sitä, niin lanka lähtee kääntämään. Tuossa pitäisi mennä vesijohtoa. Koparilangalla kokeilla ja sama homma tuolta, niin se pitäisi mennä tuossa meidän. Alkaa nähdä sitten kukaan. On näitä etitty pojat, mutta kaivakaa vielä pari metriä, niin kyllä se tulee. Tuohon se näyttää se vähän viistakin. Se on just siinä tuon aitotulapan alta varmaan mennä. On se karu, kun se kääntyy. Kato. Uskonko unelmi? Mikä siellä? Vesijohto löytyi. 300 metrissä. Voi sijalle joka. Toimiko se? En ois kyllä arvannut, että tommonen 90 koparilanka näyttää sen paikan, mutta kyllä se siihen osuu. Tietenkin oli meillä tievossakin suunnilleen tää paikka, mutta alettiin jo vähän epäillä, kun ei ruvennut näkymään. Mutta kyllä se siihen osuu, mihin merkattiin. Tuohon laitettiin vähän hauskaa jatkoa tuohon, kun vähän räpsäytti, mutta nyt ei kokeilla kielellä, että tuleeko virta. Tämmöstä. Ei muuta kuin putkarit laittaa se vesi johon paikalle. Joo, kaikki hommat loppuu aikanaan. Ollut sitkas vesi johon vetoa, mutta sieltä se nyt löytyi liitoskohta ja päästään liittää uusi putki siihen. Mutta on jo työllistynyt aika paljon. Kylläpä se siitä taas iloksi muuttuu. Sieltä löytyi yksi saivesikaivo asfaltialta, lähti koneen mukaan. Ja nämä on vähän tämmöisiä, kun ei aina tiedä mitä kaikkea löytyy. Mutta nyt löytyy ainakin kaivo ja saadaan se asfaltin pintaan. Se positiivinen puoli siinäkin. Verkkoja on laitettu tuossa samalla, kun on kaivettu vesijohtoa ja siellä päällä aikaa olleen kohta. Vielä yksi loossi pitäisi verkottaa, tulee lisää verkkoa, kun laskuvirhe käynyt pankissa tavarantoimittajalla, mutta tämmöstä. No niin. Mähinä jatkuu. Tiistai-päivä ja hakin Melteksillä vähän korppuja, yhden pussin lisää, se ihan tuo pari pussia riittänyt siihen. Sielläpä alkaa olleen verkot jo aika hyvällä mallilla, muutama verkko vielä ja leikellä muutama soudoreunaa ja jotakin tuommoista hipistelyä. Teknisen tilaa pitää kanssa laittaa, niin pysyy pilata paikalla. Mutta joo, tämmöstä rähinä ja koneemieskin tänään todennäköisesti saa kaikki konehommat nyt valmiiksi. Täyttelee sen vesijohon kaivannut ja mitähän siinä oli, no mitä tuli maata, mikä lähtee pois, niin ajetaan ne pois ja harjataan asfaltti, niin saadaan niiltä osinkin hommaa kuntoon. Mutta joo, Erkki on ollut kyllä hyvää jätkä. Jos tarvii koneemiestä, niin kysäskäpä, mutta minulta suositukset Erkille, se on ollut kyllä hyvää jätkä tekemään. Positiivinen yllätys. Ammattimies koneen puutus.
Mutta joo, tämmöstä mä lähden ihan ajele tohon hallityömaalle. Päästään laittaa loput kortut siihen paikalle. Piti koneemiehelle hakea lörpettiä ja saadaan kaivinkoneen tankki täyteenkö pallautettaa sekö. Pallautat koneen, niin jos ne ite tankkaa tuolla vuokraamossa, niin se on 3 € litra, niin tässä on 1,38 € litra, niin kyllä se melkein kannattaa ite käydä siinä vaiheessa tankkaamaan. Nähdään pikkusen vaiva. Tämmöstä kikkailua. Täällä alkaa tämä päivä alle taputeltuna pikkuhiljaa käydään. Harjakoneella vetää loput sydämit ja systeemit, siivoillaan pihat, niin konetyön osalta se alkaa olla siinä. Niin tämmöstä. Aina se joku vaihe valmistuu ja siellähän alkaa olla lattiavalu kunnossa tuo pohja, niin pääsee lattian valluun perjantaina. Tämmönen harja se pitäis kotiakin saada, niin pysyis pihat puhtaan. Täällä alkaa olla konehommat valmiina vielä. Eerikki vetää se mujut pois asfaltista, niin tuleepi hyvää. No ilikeitä, jos on tommosia kiviä tuossa, niin saattaa upota renkaaseen. Tuollapa ne lähtee ja samalla nuo enimmät pölytkin, niin semmoista. Lattia on tosiaan alkaa kohta poljolle valokunnossa. Vielä nosto-oven kohdat pitää askarrella ja noita tiivisteitä laittaa. Noita pinkkuja tuonne liimailla kiinni, mutta se on aika hyvällä mallilla alkaa olla tämä lattiapohjat. Tämmöstä oli tänään tiistaina. Huomenna olisi laatutushomma ja Joeli tulee hipistelee noita loppuja tuossa. Niin siitä pääsee tämäkin viikko. No niin, keskiviikkopäivä tosiaan ja suojasin lattian tuossa, se on nyt laatotettuna, niin lähden seuraavaksi laatottaa seiniä tuo. Mä lähden suoraan allalta ylöspäin laatottamaan ja nythän siinä joutuu vähän leikkailemaan alalaattoja eka ja ne laitan jämiimään vähäksi aikaa ja siitä lähden sitten ylöspäin nousu. Siihen on kätevä, kun se on semmosia pikkulaattakiiloja, niin saa niillä. Mä veen eka alareunan laaserilla katon viiva siihen ja siihen leikkaa alalaatat ja ne jämiimään vähäksi aikaa. Siinä pystyy vaikka toiseen seinään vettää samalla, niin ne kerkää vähän jämähtää ja sinne laattakiiloilla ne suoraan ja sitten lähden siitä ylöspäin. Niin saa kerrata valmista seinäpintaa, mutta tämmöstä askartelua tänään. Siinäpä se olisi alakiekka on laitettuna korkoon ja tuolta lähin liikenteeseen, niin tuo pätkä alkaa olla jo varmasti sen verran jämähtänyt, että kärsii lähteä laittaa ylöspäin. Onhan siellä kiilät välissä, että periaatteessa se ei pääse liikkumaan siitä, mutta mä aina tykkään täällä vähän aikaa jämähtää, niin pysyy pikorossa. Ja sitten lopuksi värkkäsin tuohon valmiiksi alimmaiset ja tuo jiirin tuonne alas, niin siinä aikaan niin vähän jämähtää tuo, niin nyt mä lähden tästä vetämään tämän kattoon asti. Tämmöstä askartelua. No niin, siinäpä on muutama tunti touhuiltu, niin saatiin laattaa seinä. Tuolla tosiaan ne alimmaiset laitoin eka ja lähdin siitä nostaa suoraan ylös tuon Vielä pitää muutamaa seinä laatottaa tuosta ja pitää kuitenkin tältä päivää nyt lopettaa. Pitää lähteä käymään yksi asuntonäyttö katsomaan ja katsotaanpa tuleeko sitä mitään. Käydään ainakin katsomaan ja jos siitä jotakin tulee, niin siitä pääsee lisää sitten myöhemmin. Mutta joo, tämmöistä askartelua. Joeli tosiaan oli
hallityömällä valuvalaamista lyön kimpusa nyt, niin tekee ne loppuun, niin ne pääsee perjantaina valaamaan lattia ja saa siellä hommat kuntoon. Mutta joo, tämmöstä tänään. Jaha. Torstai-päivä ja kylppäri jo laatotettuna, päästään huomenna saumaishommiin. Tämmönen kohtuu kokoinen kylppäri kuitenkin rivitaloasunnoksi, mutta nyt on tosiaan lattiasalaatat ja seinäsalaatat ja huomenna pystyy saumaamaan, niin tämmöstä kikkailua. Jahas, perjantai-päivä ja tänään oli tarkoitus, mä lähdin jo aamulla reippaan, että mä käyn tuolla katsomaan lattiavaluu hommelit, mutta siinä tulikin mutkia matkaa, se valetaankin sitten maanantain. Olisi ollut sillä mukava, että se viikonloppu yli jämähtää sinne se lattia, mutta ei voi mitään. Ei saatukaan nyt perjantaille sitä valua, mutta se tehdään maanantaina ja sitten tulin tähän rivaarityömaalle, niin ruvetaan saumaamaan nuo seinät ja lattia, niin saadaan niiltä osin kuntoon. Mutta joo, tämmöistä. Sitten siinä on puolen päivän aikaa on Lumien yrittäjien tommonen parlamentti. Meritasa on jonkunlainen systeemi, niin pitää katsoa, jos lähtisi käymään siinä sitten iltapäivän puolelle. Mutta tämmöistä yrittämistä. Mutta eipä tätä kummempaa, me lähdetään saumaishommiin. TikTokia. Ja oli rupes saumaamaan. Amerikan mallia. Nykäistään seinään saumat ja sen jälkeen lattia, niin siinä päästään perjantaille ennen yrittäjäpalaveriin. Tämmöstä askartelua. Tuleeko hyvä? Eikä. Jatkaa näkin jos. Perjantai, sitten mennään Merita Pizza Kebabiin. Täällä on yrittäjien tapahtuma Lumijoilla. Lumijoen yrittäjät kokoontuu, niin lähdetään katsomaan Essin kanssa mitä täällä tapahtuu. Tämmöstä. No niin, maha on täynnä. Lumijoen kunta tarjosi yrittäjille eväät. Käytiin tuossa paikallisessa pizzeriassa. Mutta ei mitään, kaikille yrittäjille onnittelut ja tsemppiä jatkoon. Käydään kurkkaa tuossa meidän koheetta, että millä mallilla se on, niin meillä on saumaishommat täällä käynnissä. Käydäänpä kattoo, kun Joeli pistää saumat kuntoon. Tuleeko hyvä? Tarviiko kaveri? Parempi yksin kuin huono kaveriksi. Mutta joo, täällä on tosiaan kylppäri, on nyt seinät on saumattuna ja sitten lattia saumataan vielä. Ensi viikon maanantaina pääsee silikonin laittoon ja kalustukseen ja muuhun päästään tekemään homma kuntoon. Ensi viikolla tämä on valaamis ja pääsee asukkaat sisään. Tämmöstä kikkailuinen perjantaina ja laittakahan sieltä YouTubea seurantaa, tiliseurantaa ja tykkäyksiä. Joo, lattia saumaistahan siinä on. Seinät tosiaan saumattiin tuossa ennen ruokaa ja sitten lattia tähtää. Mä pistin nuo maalariteipit sen takia, niin mukavampi saumata pystyy nuo reunatkin vetämään ja ei tarvitse varoa, että valkoinen sauma menee harmaaksi. Saa täytettyä nuo reunat paremmin tuosta, mutta tämmöistä lääräämistä tämä on ja sittenhän se on saumojen pesua loppuun viimein. Tämmöistä mäskäämistä. Ja tämä on ihan mukava työvaihe, varsinkin lattia, mutta yllättävää työlästä hommaa tämmöiselle laiskalle miehelle, tulee hiki. Mutta joo. No niin, kylppäri on saumattu. Seinät on valmiit ja lattia on nyt valmis. Maanantaina silikonin vetto ja putkarikalustamaa, vesikalustat ynnä muut. Tämmöstä. Tässä perjantai-illan ratoksi ajelemassa jääkiekkoa ja tuli tuossa mieleen semmonen homma, kun meillähän varmistui tänään pari tarjousta. Ensinnäkin aitahommeli tonne Kempeleeseen, siihen tulee raja-aitaa pihalle niin 40 metriä ja asiakas haluaa sen nopealla aikataululla, ettei syksyn kylmät ja muuttuu esteeksi maalaukselle ja muuta, mutta
Se otetaan ensi viikolla työalle heti maanantaina. Lattiavaluhan sillä siirtynyt maanantaille hallityömaalla, niin se on ihan hyväkin, että siihen otetaan aitahomma väliin. Ja tosiaan se mielenkiintoinen homma, niin Jesse Puljujärvi kysyi tekemään terassia ja oli saanut suositukset, että hyvä tekijä hyvällä työjäljellä ja Säpäkkä toimittaja niin oli saanut meistä suosituksia ja otti yhteyttä, että hän tarvitsisi terassia, että kiinnostaisiko auttaa miestä häjänsä ja mä sitä ehdottomasti ja se kiinnostaa ja tosiaan niin sovittiin käynti sinne ja käytiin katsoa vähän tarpeita ja mittoja ja muuta suunnitelmia ja Essi piirsi siitä sitten luonnokset ja kuvat, minkä pohjalta lähdettiin sitten laskemaan tarjousta ja siinähän sitten tarjottiin koheen ja sehän tarjous meni maaliin asti, eli päästään tekemään Jesselle terassia. Yksi semmonen mielenkiintoinen homma, mitä en oo tehnyt, mutta tulee varmasti olemaan siisti homma, niin kansilauvaksi tulee 198-48 painekyllästetty ruskea lankku. Niin siinä on semmonen kansilauta, mikä varmasti herättää hilpeyttä. On varmasti nätti ja kestävä ja todennäköisesti tulee olemaan semmonen kirsikka kakun päällä, mutta tämmöstä. Ja ensi viikolla tosiaan aloittaa uusi työntekijä siinä meillä touhuilemassa, niin sitäpä kerrotaan sitten ensi viikolla lisää. Niin tämmöstä askaritelua tuli tuossa mieleen kun jääkiekkoa ajeli, niin tuo Jesse homma, niin ajattelin sitten kertoa senkin, kun se nyt tuossa varmistui se urakka, niin mielenkiintoisia juttuja. Tämä on sitä yrittämisen suolaa, kun saadaan uusia keikkoja, uusia ihmisiä ja nähdään monenlaista, niin mielenkiintoista hommaa.